Moi, me ollaan Jokinen Konu Design ja mä olen Heikki Konu. Ja mä oon Jukka Jokinen. Ollaan toimittu vuodesta 2020 asti ja tehdään palaisinmuotoilua, huonekalusuunnittelua ja teollista muotoilua ylipäätään. Joo, ja tää asiakaslähtöisyys siinä on niinku keskiössä. Joo, ja tässähän oli nyt tässä tämän vuoden kilpailussa tää niinku terassit tai tämmöiset aita- ja näkösuojaratkaisut aiheena, ja meidän tää paanuaita, joka tämän kilpailun tänä vuonna voitti, niin lähti oikeastaan aika alkuajatuksia oli se, että miten voitaisiin hyödyntää tätä tuotannon hukkaa, että se on meille tämmöinen kiertotalous ja hukkamateriaalien hyödyntäminen niin kuin monissa muissakin projekteissa. Itse asiassa aika niin kuin semmoinen, ainakin semmoinen, mitä me niin kuin harkitaan ja otetaan tarvittaessa aina mahdollisuuksien mukaan huomioon. Siinäkin lähti siitä, että hyödynnetään karavan tuotannon hukkaa ja miten saataisiin sillä tehtyä niin kuin mielenkiintoista uudenlaista pintaa. Ja vähän tämmöinen niin kuin paanu-tyylinen lähestyminen sitten alkoi tuntua aika alussa jo semmoiselta. Siinä se voisi hyödyntää semmoista lyhyttä pätkää, kun ei kuitenkaan kauhean pitkiä suoria pätkiä sit saa, jos mahdollisimman tehokkaasti haluaa sen hukan hyödyntää. Kyllä, ja monesti aidat on aika tommosia niinku kaksiulotteisia, niin tässä aidassa ehkä niinku uutta se, että se on tolleen niinku kolmiulotteista pintaa. Sitten tietysti tässä tämä materiaali on semmoisessa roolissa, että tähän harmaantuu niin kuin iän myötä, niin sitten se niin kuin muuttuu vähän se ulkonäkö, mutta on niin kuin hoitovapaa ja niin kuin, että muuttuu ainakin meidän mielestä paremmaksi niin kuin silleen ajan myötä ja luonnollisemman näköiseksi se lämpöpuu. Kyllä. Ja tässä niin kuin ajatuksena oli semmoinen hyvin yksinkertainen tukikehikko, mihin sitten voi niin kuin näitä hukkapätkistä hyödyntämällä tehtyjä paloja niin naputtaa kasaan ja näistä tämmöisenä moduuleina pystyttäisiin asentamaan niin kuin pidemmäksi pätkäksi, että voit ostaa niin kuin tavallaan aidan palasia ja luoda siitä sitten vaan pitkään rinchi. Tällä paanuaita-konseptilla voitettiin tänä vuonna tämä karavan puupintakilpailu ja itse viime vuonnakin voitettiin tämä kilpailu, kun oli saunan nuo istuimet teemana, että kiitos vaan Karavalle näistä kilpailujen järjestämisestä. Innolla odotamme tämän vuoden teemaa. Niin. Tuleeko Grand Slam niin kuin muotoilijakollega?